Kiitos paljon. Kiitos, että sain tulla puhumaan tänne. Ja kiitos Marian, että vaihdat mun diat. Voitko laittaa seuraavan dian? Kiitos. Joo, kerron tässä kahdesta projektista, joista toinen liittyy ihan suoraan tähän korona-aikaan. Ja tämä koronaan liittyvä projekti oli Itämeren maiden neuvoston rahoittama. Sitä koordinoi Tallinnan yliopisto. Ja meidän Helsingin tiimin lisäksi siinä oli siis Tallinnan tiimi ja riikalainen kansalaisjärjestö. Ja siinä keskityttiin juuri siihen, että kuinka on tuotettu tätä monikielistä viestintää maahanmuuttajaväestölle ja mitä periaatteita siinä on ollut ja kuinka se käytännössä on tehty. Se oli siis kriisiviestintää ja tämä tehtiin haastattelututkimuksena. Nyt olemme siirtymässä jo uuteen projektiin, joka on Koneen säätiön rahoittama, ja siinä katsomme paljon laajemmin tätä monikielistä viestintää, jota tuotetaan pääkaupunkiseudulla ja toisaalta Tallinnassa. Ja siinä nimenomaan meitä kiinnostaa se, että kuinka monikielinen viestintä ja nimenomaan kääntäminen, mikä rooli niillä on demokratian edistämisessä. Ja tämä uudempi projekti on sitten monitieteisempi. Saanko seuraavan dian? Kiitos. Nyt kerron tästä koronaan keskittyvästä projektista hieman. Se oli siis haastattelututkimus. Tehtiin lähes 20 asiantuntijahaastattelua. Monet organisaatiot oli siinä mukana. Täällä on mukana henkilöitä, joiden organisaatioiden edustajia on haastateltu tässä tutkimuksessa. Ne oli hyvin erilaisia. Aika paljon oli kuntia täältä pääkaupunkiseudulta, mutta oli myös yrityksiä, oppilaitoksia ja kansalaisjärjestöjä. Ja ne oli puolistrukturoituja teemahaastatteluja. Nyt Tuija Kinnunen ja Svetlana Previrskaja teki suurimman osan näistä haastatteluista. Ja lisäksi meillä oli kaksi tutkimusavustajaa. Ja tämän lisäksi tehtiin pääkaupunkiseudun kuntien verkkosivujen tuommoista sisältöanalyysiä. Sitä vähän auteltiin ja katsottiin siellä, että mitä kanavia on käytetty, kuinka helposti se tieto löytyy, nimenomaan se monikielinen tieto, ja kuinka saavutettavaa se on. Saanko seuraavan dian? Ensin puhun näistä hyvistä käytänteistä, joita saimme selville tässä tutkimuksessa. Aika paljon oli tietoisuutta siitä, että mitkä perusperiaatteet ohjaavat tämmöistä monikielistä viestintää. Paljon oli myös kokemusta monikielisen viestinnän tuottamisesta. Hyvin monilla kielillä tehtiin tätä viestintää, niin kuin äskeisessäkin esityksessä kuultiin. Oli yli 20 kieltä siellä käytössä. Paljon oli myös yhteistyötä organisaatioiden välillä, ja tämä seminaarihan on hyvä esimerkki tästä yhteistyöstä tietysti myös. Ja myös saman organisaation eri yksiköiden välillä oli yhteistyötä. Ja kohderyhmien kanssa, siis kohderyhmillä tarkoitan näitä ryhmiä, jotka tarvitsevat tätä muuta kuin suomen tai ruotsinkielistä viestintää. Paljon huomattiin myös sitä, ehkä juuri koronan aikana erityisesti huomattiin se, että se samanlainen viesti ei toimikaan joka tapauksessa. Mutta se ehkä herätti myös vähän hämmennystä, että miten tässä pitäisi sitten toimia. Ja toki tämä järjestötason toiminta siinä on ollut hyvin tärkeää. Ja käännöstoimintaa myös pyrittiin kehittämään. Saanko seuraavan dian? Nyt siirryn sitten vähän näihin haasteisiin. Minulla on pari diaa näistä haasteista. No ensinnäkin monikielinen viestintä tai monikielisyys yleensä, niin useimmiten ei ollut tai ei ainakaan kovin selvästi tai yksityiskohtaisesti mukana organisaatioiden viestintästrategioissa. Toisaalta sitten kunnissa esimerkiksi oli aika paljon tämmöistä päällekkäistä käännöstyötä ja muuta kielityötä. Eli aika pitkälti samanlaisia tekstejä sitten käänneteltiin vähän siellä sun täällä. Ja tämä varmasti, ja saimme myös tässä tutkimuksessa tietoa siitä, että se aiheutti hämmennystä siellä kohderyhmissäkin. Ja toki ei kovin kustannustehokasta tietenkään ole. Tähän tietysti liittyy nämä jäykät rakenteet. Resursseja ei ollut tarpeeksi ja myös tuo henkilökunnan vaihtuvuus oli suuri ongelma, koska se johti sitten siihen, että se tieto, joka keräytyi
johonkin organisaatioon, niin se hävisi, kun henkilö siirtyi johonkin muualle. Tieto muuttui nopeasti ja silti piti toimia nopeasti. Nämä on kaikki teille tuttuja asioita. Samoin tuo kohderyhmien välinen ja niiden sisäinen heterogeenisyys. Joissain kohderyhmissä koettiin, että tieto oli todella liian pirstaleista ja monikielistä tietoa ei löytynyt ja käännetty informaatio tuli liian myöhään. Eli aika paljon asioita, joita tässä on jo käsitelty. Saanko seuraavan dian, kiitos. No se, mikä ehkä on erilaista tämän projektin Annissa, on se, että me tosiaan nimenomaan katsottiin kääntämistä. Tässä on nyt puhuttu kulttuurieroista, mutta ehkä haluaisin nostaa tässä esille myös kielikulttuurien erot. Paljon siis tehtiin käännöstoimintaa. On helppo katsoa sieltä kieli... Loppuko ääni? Ei, vielä kuuluu. On helppo katsoa sieltä kielitilastoista esimerkiksi, että mitkä on ne tärkeimmät kielet ja tilata niille käännökset. Mutta tärkeää olisi myös miettiä sitä, että eri kielet elää erilaisissa kulttuureissa. Eli se, että jos meillä on suomenkielinen teksti ja se käännetään jollekin kielelle, niin se ei riitä. Eli tämmöinen kielitietoisuus, sitä ei ollut kaikissa organisaatioissa ehkä tarpeeksi. Voisi puhua semmoisesta kielen ekologiasta. Eli kieli elää tietyssä ympäristössä. Sitten kun ihminen muuttaa toiseen maahan, hänen kielensä tulee mukana ja hänen kielikäytänteensä, mutta ne joutuu kosketuksiin näiden uusien kielikäytänteiden kanssa. Ja siitä tulee helposti ongelmia. Tähän liittyy ehkä myös se, että teksti ei ole vain teksti, vaan se todella tekstikin se elää siinä tietyssä kielikulttuurissa. Ja kun teksti käännetään, niin ei riitä se, että käännetään vain sanat tai tilataan joltain ulkopuoliselta se käännös, vaan on tärkeää myös tehdä se käännös niin tai antaa kääntäjälle ohjeet siitä, kuinka se käännös mukautuu siihen kohdekulttuuriin, jossa on siis hyvin erilainen kielikulttuuri. Se voi olla esimerkiksi hyvin monikielinen kulttuuri, paljon monikielisempi kuin suomen kielen kulttuuri. Ja niin kuin näissä aikaisemmissa esityksissä tuli esille, niin on paljon semmoisia kieliä, joita Suomessa käytetään, joita käytetään enemmän suullisesti kuin kirjallisessa muodossa esimerkiksi. Paljon puuttuu myös tietoa ja kokemusta käännösprosesseista. Eli sillä prosessilla tarkoitetaan sitä, että ensinnäkin tulee ajatus, että tämä teksti pitää kääntää tai käännättää. Sitten se käännös tilataan, joku tekee sen käännöksen, siitä maksetaan. Se prosessi on ehkä kilpailutettu, ehkä koko prosessi on ulkoistettu. Sitten se käännös tulee, joku tarkistaa sen tai ei tarkista. Sitten sitä käännöstä levitetään, se otetaan jollakin tavalla vastaan. Eli se prosessi on hyvin pitkä. Se on aika kompleksinen. Ja se, että miten ne käännökset toimii ja otetaan vastaan ja mikä on käännösten laatu, se liittyy hyvin pitkälti myös siihen itse prosessiin. Eli usein ihmiset sanoo, joo, tämä oli huonosti käännetty, että tämä kääntäjä on aika surkea ja kääntäjä on tehnyt sitä sun tätä, mutta se liittyy se laatu koko siihen prosessiin. Eli minkälainen on esimerkiksi hankintasopimus? Tässä tutkimuksessa kävi ilmi, että jotkut organisaatiot olivat tehneet tämmöisiä hankintasopimuksia, että niihin ei kuulunut käännösten tarkistaminen. Ja se oli sitten suuri yllätys. Mitkä on kääntäjille annetut ohjeet? Ja minkälainen on se lähtöteksti? No usein näitä käännösprosesseja ei ollut keskitetysti koordinoitu. Ja sen takia oli vaikea kehittää laatua ja arvioida sitä laatua. Usein lähtötekstit oli liian monimutkaisia ja kääntäjillä ei ollut toisaalta sitten lupaa tai heillä ei ollut taitoa kääntää sillä tavalla, että se olisi ymmärrettävämpi. Eli jos kääntäjä, mä oon itsekin tämän tyyppisiä tekstejä kääntänyt, useimmiten ei tule mitään ohjetta, vaan et käännä. Eli mitä sä teet, jos sä oot koulutettu kääntäjä, sä yrität kääntää sen mahdollisimman tarkasti, vaikka sä tiedät, että luultavasti ihmiset ei ymmärrä. Eli kääntäjä ei voi lähteä sitä muokkaamaan. No, tässä kävi ilmi myös, että monissa kielissä kääntäjät olivat itse oppineita. Meillähän ei Suomessa kouluteta kääntäjiä kuin läntisen Euroopan kielissä ja Venäjässä. Eli suurin osa näistä eniten käytetyistä muista kielistä, niin meillä ei ole kääntäjäkoulutusta Suomessa. Toki meillä on ammattitaitoisia kääntäjiä. Täällä istuu eräs auktorisoitu arabian kääntäjä esimerkiksi, joka äsken puhuikin.
No tämmöinen itse oppinut kääntäjä, niin hän ei välttämättä sitten tiedä, että hänen pitäisi tarkistaa se teksti monta kertaa. Hän ehkä kääntää sen hyvinkin tarkasti. Hän voi kääntää esimerkiksi suomen kielen sanajärjestyksen mukaisesti, ja se hämärtää sitä merkitystä siinä kohdekielessä. Siinä voi olla tyyliongelmia, ja kävi ilmi myös, että joissakin kielissä ne käännökset saattavat olla murteellisia. Eli tämä liittyy siihen kielitietoisuuteen myös, että ei riitä, että me tiedetään, että meillä on nämä ja nämä kielet, joita täällä puhutaan. Olisi hyvä tietää myös, että miten ne kielet jakautuu murteisiin, minkälaisia eri piirteitä niihin kieliin liittyy. Ja yhteistyö tietysti tässäkin on avainasemassa. Saanko viimeisen dian? Tässä puhutaan suosituksista. Kielipolitiikkahan on tutkittu tuolta ehkä 1950-luvulta lähtien, ja monet sen alan, siis kielipolitiikan uranuurtajat, on ollut sitä mieltä, että kaikkein tehokkainta kielipolitiikka on se, joka lähtee sieltä ruohonjuuritasolta, eli siellä yhteisössä on halu ja tarve tehdä jotakin, ja se yhteisö on mukana siinä alusta lähtien. No ihan sama juttu on tässä käännöspolitiikassa, joka on kielipolitiikan osa. Eli tosiaan kielikulttuurista jo tuossa puhuin, ja tämä on tullut monissa muissakin esityksissä esille. On siis tärkeää tietää monenlaisia asioita siitä kohderyhmästä, ja erityisesti sitä, että kuinka siellä viestitään. Käännösprosessiin ja erityisesti käännösten hankkimiseen tarvitaan monissa organisaatioissa enemmän osaamista. Monikielinen viestintä, ei vaan pelkkänä mainintana, vaan nimenomaan pohdittuna ja ihan konkreettisina toimina pitäisi olla mukana siellä viestintästrategioissa. Yksi todella mun mielestä helppo, mutta samalla vaikea keino parantaa asioiden tilaa olisi tuo kohta 4. Eli jos ne lähtötekstit, ne suomenkieliset tekstit tai ruotsinkieliset, jos ne luodaan, ellei selkokielellä, niin edes selkeällä yleiskielellä, niin silloin on paljon pienempi vaara, että siinä käännösprosessissa tapahtuu jotain ongelmallista. Kääntäjäkin tekee vähemmän virheitä, jos se lähtöteksti on selkeä. Koska me ollaan tietysti ihmisiä, kääntäjätkin, ja ainahan niitä virheitä tulee. Vastuuhenkilöt olisi hyvä olla nimettynä myös yhteistyölle muiden organisaatioiden kanssa, ja tulen viimeiseen kohtaan. Yhteistyö käännösten laadun parantamiseksi, ja tämä on ehkä se, jossa mekin voisimme olla hyväksi käännöstieteen opettajina ja tutkijoina, eli kääntäjien kouluttaminen. Olisi hyvä miettiä jotain keinoja luoda jonkinlaista koulutusta myös näille muille kielille, esimerkiksi tämmöistä jatkuvana oppimisena tai jonkinlaisina työpajoina yhteistyössä myös käännösten hankkijoiden kanssa, mitä toiveita heillä on, ja kohderyhmien kanssa. Tässä oli koko esitykseni. Kiitos.